omat puhtaat suoritteet. Just noin. Kierrä. Enää 2 kerroin laajastaan. Käännä. Irrota niin potku perään. Ja potku heti Teemu kun loppuu. Potku heti kun loppuu. Noin! Just! Ja uusi! Teemu liiku! Liiku! Potku perään! Potku! Potku mun Teemu! Hyvä, just noin! Sido! Sido! Just! Hyvä, kädet pohjaan! Teemu, kädet ylös! Kädet ylös! Kädet ylös! Lyönti potku! Liike just noin! Kierrä! Kierrä! Just! Perään! Potku perään! Tasas tekemistä! Tasas tekemistä! Teemu pää ylös! Pää ylös! Pää ylös! Teemu kädet ylös heti! Lyönti potku! Kädet ylös! Kädet ylös! Potku! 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 Okei ylös se letujalo! Letujalo ylös! Kädet tarkkana! Kädet ylös! Kädet ylös! Lyönti saa Potku! Noin! Hyvä! Kädet ylös Mikko! Noin! Hyvä! Hyvä! Siitä Kädet ylös, Teemu! Kädet ylös! Potku! Potku! Ylös letujalo! Teemu potku! Kolmi! Kolmi! 2 kerroin! Paina! Kädet ylös! Jatko läpi! Teemu! Just! Hyvä! Hyvä! Just! Kolmi vaan! Irti ja potku ylös! Pää! Potku ylös! Kädet ylhäällä, Teemu!